päivät takana. Ja meillä on tässä nyt sitten haastattelussa. Meillä on ykkösdivaritiimin kapteeni ja ykkösdivaritiimin päivän positiivisin pelaaja, eli PPP, haastattelussa. Mites niin voittajan on vissiin helppo hymyillä? Ei voi sanoa mitään muuta kuin kyllä naurattaa ja hymyillä. Joo. Oliko odotukset, oliko tämä niinku semmoinen, että tiedettiin, että kyllä tämä tästä tulee? Mä sanoisin, että se oikeastaan tuossa lopussakin vielä oli semmoinen fiilis, että saa nähdä, että miten käy, mutta sittenkö se viimeinen lippu sieltä, niin sitten tuli se. Nyt se on siinä. Sitten se oli niinku siinä. Ei lopetettu vielä niin toisin fiilisen pelaajan kohdalla. All right. Fiilis jatkattuna siihen, että alkuun katteltiin vähän, että on porukkaa rosterissa, joka ei ole ihan hirveästi kerännyt käymään treenaamassa. Tällä porukalla meillä on 3 jätkää, jotka ollaan pelattu yhdessä tänä kautena. Ja sitten 2 vahvistusta, mutta ne oli meidän heavy-turretit tänään, jotka vaan ampui linjoja. Ja minä ja HD paineltiin sitten telttoja eteenpäin ja Kalasniemi tuli siellä ja ammuskeli sitten kans 3. heavy-turrettina. Ei voi sanoa mitään muuta kuin, että aivan törkeen loistava päivä. Joo, mä ymmärsin myöskin, että oli vähän, tässä oli pientä loukkaantumista, eli sulla Kimi on polvi meni yksissä treeneissä hiukan, ja sitten teillä pelasi Kempin Olli, jolla oli kans 2 rampaa. Niin nimenomaan 2 rampaa kentällä. Millaiset, toiks tää teille semmoista niinku epätoivon tunnetta sitten? Oliks vähän semmoinen olo, että mitähän tästä tulee, mikä teillä oli? Mua hirvitti aamulla, kun tehtiin paikkavalintoja. Sain tietää, että mä menen telttalaidan kärkeen. Niin mulla tuli hirveä epävarma fiilis siitä tosta polvesta, koska se on vihotellut siitä treenireissusta asti. Kaikki sivuttaisliikkeet. Onneksi Phoenixin Make teki helkkari hyvän teippauksen, polvituki päälle ja polvi kesti kiltisti koko päivä. Ja oliko yhden niijauksen otti ja niin just. Sitten se palautui ja aivan loistava päivä, ei voi mitään muuta kuin kiitos polvea. Nimenomaan. Mikä oli päivän paras kokemus? Ensimmäinen piste joo. Ensimmäinen. Me annettiin tasotusta Trivoka Koulle olematta menemättä kentälle ollenkaan. Nimenomaan. Okei, no mikä oli sit siitä se oikeasti päivän paras kokemus? Mikä oli siistiä? Ehdottomasti viimeinen finaali. Kyllä. Ja sen jälkeen, kun juostiin porukalla kentälle. Joo. Ne. Aivan. Se oli finaalipiste oli semmoinen, kun tiedettiin, että ollaan 2-1 johdossa, peliaikaa on. Ja PPV on kanssa ollut kovia pelejä aina. Tosi tiukkaa vääntöä. Oli tosi kiva polte, mutta silti tunsi koko ajan tuntuu rinnassa sellainen, että tämä on niin meidän päivä, että noista ei ole mihinkään. Mites teillä oli tänään coachaamassa, sitten oli toi Sireni Toni. Ja me ainakin nähtiin tuolla kentän laidalta, kyllä nähtiin melkoisia suunnitelmia. Mitäs teillä mielipiteitä siitä? Mun mielestä ne oli ainakin selkeä, että joka kerta sai tietää, mitä kentällä tapahtui. Ei yhtään kertaa tarvinnut epäillä sitä, että pitäisikö toteuttaa, vaan aina vaan täysillä. No. Muutama semmonen, mitä Domi mulle väsäili, niin oli vähän semmonen, että niinkö meinaat? Ja sit vaan oli silleen, että no näin kuin hän on sanonut, niin näin tehdään. Ja sit kun se vielä onnistui, niin oli silleen, että no niin. Tää oli taas tämmönen, että osa pisteistä meni oikeesti silleen niinku alle 30 sekkaa tyylisesti. Nimenomaan. Musta yhden PPV-pisteen, missä oli sillä, että kenttä tyhjeni vaan sillä yhtäkkiä. Joo. Näkin 3 kaveri kääntyi yhtä aikaa lähtee kävelemään pois. Joo. Joo, mä voin täältä taustalta kertoa, että se oli siis 3 äijää breikistä ja 1 otti ofon. Eli se oli käytännössä 4 äijää breikistä. Ei se huono ollut. No mitäs tästä eteenpäin? 3 viikkoa seuraavaan turnaukseen. Mitäs teidän omat henkilökohtaiset meiningit? Treeniä. Treeniä ja sitten talli. Onks tässä nyt semmonen, että nyt on niinku motivaatiot on todella korkeita treenaamaan? Kimillä on vissiin... Motivaatio olisi korkealla, mutta valitettavasti ilmoitan, että minun kauteni oli tässä. Alright. Mut hei, voittoon on hyvä lopettaa. Voittoon on erittäin hyvä lopettaa. Sen takia vielä hymyilyttää, että kausi oli aivan loistavaa lopettaa näin. Ja nyt mä toivon, että kuka kapteenin paikan ottaa Tallinnaan,
ottaa ja tuo meille pyky kotiin ykköskivarista. Koska siihen on täydet mahdollisuudet tällä tiimillä, tällä coachaamisella, näillä planeilla. Meillä on kaikki avaimet hallussa. Niin tiedättehän varmaan, että kokonaispisteissä tällä hetkellä myöskin ykköstivarin voitto on mahdollinen. Kyllä, kyllä. All right. Meille riittää ykköstivari, kun me voitetaan. Tai riittää, että me ollaan kakkosia, kun PPV on meidän alla. Kuulostaa hyvältä. Eli S-Creditor ei saa voittaa, se on ainut. Ja sitten PPV pitää pysyä meidän alla. Eli siinä on kaksi joukkuetta, mitkä pitää pysyä meidän alla. Niin ykköstivarin mestaruus on meidän. Hienoa. Juhlitaan Sappeen mökillä taas, pidetään sellaiset kirkelot karkelot, ettei oksa pois. Nimenomaan. Olisiko jotain loppukaneetteja? En tiedä. Tää on se hiljaiseksi vetää. Tää vetää aika hiljaiseksi, se hymyilyttää vaan. Mutta ei mitään, tää oli loistava viikonloppu koko joukkueella. SM-liigasta hytty kotiin, kolmosia hytty himaa. Se on parempi kuin neljäsia, ei mitään kotiin. Ja tänään sitten meillä niin... Pytty himaa. Pytty himaa. Näihin tunnelmiin. Kiitoksia.